Joo, vitsailija 2017. Joo. Yes. Jos sä oot OG, hyppätään stoge. Stoge niin nopeampi kuin LHP. Tää on äkkipiikast ja vittu mielenviikast. Ei oo ollenkaan liikast, vaan tapavaa kuin hittitikast. Kuulit mun riimit, ota hitti siitä niin kuin NVA-tiimi. Tää on vittu easy, loista niinku valo. Tunnelin pääs niinku juna tunnelis. Eli vittu fast, näytät silt kun olisit sekasin pääst. Tuli totta taas kerran turpaus täät. Niinku vittu pesusieni tunteja tutsa. Tulkaa tänne sieltä niin seinää vasta ja tulta. Pöllitty biitti, no mitä siitä? Riimit vittu silti pidän omasta jutusta.